Le petit poisson. Le capiton. Le ponton. Pieni kala, le petit. Ranskalaisesta liikenteestä voidaan päätellä, että patonki, viini ja rypäleet aiheuttavat lievää tai itse asiassa aika massiivista hitautta, joka aiheuttaa ulkomaalaisille kuljettajille, kuten Pasi, harmaita hiuksia ja ajoittaisia raivon puuskia. Hajottaa toi äijä jo aika paha. Ei se tajuu mitä kun se imee sit navista jotain informaatiota niin paljon. Tai sitten se on paton. Tuttu niin varmaan Le Baton maistuu taas siellä. No niin, toinen pysähdyspaikka ja kuski Juri Depardieu aloittaa osuutensa. Pasi siirtyy omalle paikalleen nukkumaan. Rankan 220 ajokilometrin jälkeen. Olisiko kommentteja Ranskan liikenteestä vaikka? Joo, en mä oikein tiedä miten se pystyy sanoa kauniisti mitään. Se on aivan hirveetä. Ei pysty ymmärtämään. 3 kaistaa ja mikään ei mene mihinkään. Kukaan ei mene mihinkään ja niinku pää hajoaa. Onneksi täällä ei tarvitse olla kauan. Odotan jo innolla kuule Milanon liikennettä. Nizzan pääkatu. Kaikki ne halpoine kauppoineen. Kello on 9 ja lähdettiin Jurin kanssa kaupungille. Löydettiin metro. Ranskalainen. Sitten kun zoomin saa vielä toimii. Joo, mennään nyt käymään kaupoissa ja Pasi nukkuu tuolla hotellissa vielä raskaan illan jälkeen. Saatiin kameratkin mukaan, niin voidaan nyt katsella. Jeps. Miltä tää paikka oikeesti näyttää? Joo, sit matkaan. Me ollaan Monacossa. Tultiin syömään. Vähän sandwichia aamupalaksi ja tässä veneellä tultiin rantaan. Ei näy kokonaan kuvassa. On niin pieni satama. Liian iso alus. Eikä tässä sen ihmeempiä. Seuraavaksi varmaan mennään tuohon Ferrari-ajelulle. Kierretään kaupunki sillä ja sit voisikin lähteä jo, ei tällä mitään nähtävää ole. Perusiltapäivä, mikä päivä ikinä onkaan. Aivan. Nekin on unohtunut. Tää siellä Suomessakin. Varmaan saattaa. No, mikäs tässä ollessa Milano. Tultiin metrosta ylös ja mietittiin, että missä niitä nähtävyyksiä, mutta ei sitten tarvittanut juurikaan mietiskellä, että missä niitä on. Joku kirkko löytyy ja joku riemukaari ja joku patsas ja tää vähän näyttää taas tältä. Kaupunki on tätä täynnä. Mustamies antoi onnea Senegalista rannekkeen. Toivottavasti se antaa onnea. Eipä tässä, lähdetään katselemaan.